ollaan nyt päästy Svolvääriin ja nyt me lähdetään kiipeämään Floijalle. Floija on tuolla. Tuolta lähtee reitti ja kiivetään tonne koko matka tonne asti. Mika jännittää aivan älyttömän. Se sanoi, että se jää tähän parkkipaikalle ja lennättää kopterin tonne ja se näkee sen sitä kautta. Tuolla se jännittää. Oi että, tulee kiva. Vihdoinkin päästään patikoimaan. Mahtavaa. Loppukunta. Puoliväli. 137 sykeä jippa. Menoksi. Ei riisumiksi hommiksi. Onneksi en laittanut sen toppatakki. Se oli kunnon EK. Sai tulla niinku neljällä jalalla. Ei riittänyt enää kaksi. Ja siis tärkeä nousu tossa. Mutaa ja isoja kivemurikka. Me ollaan nyt 118 metriä kiivetty merenpinnan yläpuolella. Eteenpäin. Hieman haastavampi Floija. Tälle ei ikinä patikoineelle, niin erittäin haastava, mutta me ei olla kuitenkaan tuolla. Morjes. Vielä. Ensi vuonna kun tullaan, niin me ollaan tuolla. Nyt ollaan 179 metriä kiivetty. Tuntuu, että hengitys on saanut ikinä. Me ollaan nyt täällä Floijan huipulla. Siihen asti, mihin päätettiin, että tänään mennään, olisi tuonne pystynyt jatkaa vaikka kuinka kauas. Mutta käytiin katsoa se kiven murikka, mikä on niiden kahden seinämän välissä. Mä olisin halunnut mennä istumaan sinne murikkaan, mutta mikä ei suostunut ottaa kuvaa, niin ihan turhaa mennä istumaan sinne. Mutta mulla on siitä hieno kuva, niin sen voidaan liittää tähän. Mutta joo, kiva olla nössän kaveri. Jep, alaspäin. Sitten mennään alaspäin. Katsokaa nyt kuinka paljon sillä on raasulla kantamuksia, kun mulla on loppuvoimat niinku ekaan 100 metrin. Siellä se vetää menemään.